joku varmaan huomaakin, että näyttää ihan amatöörihommilta. No niin, morjesta taas. Vanha jarru täällä paikkailee sisuria. Viime reissulla meni puhkittua rengas ja ajattelin, että onko siellä semmonen perinteinen kärmeksen purasu ja kyllähän sieltä tää snakebite löytyi. 2 tuommoista vierekkäistä reikää. Mutta ei siinä, niin aloitetaan paikkailemaan. Samalla oli vähän tarkoitus noista talvirenkaista puhua, mistä mulla on kokemusta. Mullahan on tällä hetkellä nuo Black Ice 400 ja niihin en nyt kovin tyytyväinen ole sinänsä ollut, että semmonen vetopito kautta pitkittäispitohan niissä on ihan hyvä, mutta jäällä ja urissa, jäisissä urissa varsinkin, niin se vetelee kyllä melkoisesti se rengas. Ja sitten tosissaan kun sitä ei tupeleksena saa, niin nyt haluaisin siirtyä tupelesrenkaaseen. Viime talvenahan mulla oli nuo piikkisijat puolitalvea käytössä. Niihin kun lopulta tajus, että niihin täytyy laittaa aika kovat paineet, että niillä on hyvä ajaa, niin nehän oli aika hyvät renkaat. Toki niissä semmoisia laadullisia heikkouksia oli, kuten esimerkiksi se, että ne oli vähän niin kuin kierrot ja plus sitten niin kuin kevätpuolella niin nämä renkaan sivuosat, ne alkoi tulla semmoista pientä viiltoa tai haavaamaa täyteen ihan täysin kauttaaltaan ja sieltä sitten rupesi litkut valumaan pihalle. Onneksi meni takuuseen ja sain rahat takaisin ja ostin nämä Black Iceit sitten. Mutta nämä Black Ice 400, niin niissä nyt suurin piirtein nastoja on yhtä paljon kuin noissa piikkisijoissakin, mutta ei se pito ole lähellekään niin hyvä kuin noissa piikkisijoissa, että vaikka niissä nyt niitä laatuongelmia tuntui noissa piikkisijoissa olevan, niin silti minä kyllä taidan hankkia ne nyt uudestaan käyttöön. Elikkä nyt vähän tekohengitän tätä hommaa tällä, että ajelen hetken aikaa näillä Black Iceilla, kunnes saan tilattua nuo piikkisijat sitten. Täytyy katsella, että olisiko niistä jotain hyviä tarjouksia jossain. Mutta kyllä mä niihin päädyn. Varsinkin nyt kun on kelit aika kovat, että lunta on vähän ja kaikki kivet ja kannot on edelleen näkyvissä ja noin, niin olosuhteet on aika kovat noille talvirenkaille. Varsinkin jos ajelee pelkällä sisuskumilla, niin kyllä mä haluan sinne nyt sitten tupelekset, eli laitan litkut ja insertit sitten tuonne renkaaseen, niin on hyvä ajella. Nyt on varmaan molemmat tästä hinkkailtu. Pinkataan tää yksi kunnolla ja keskitytään nyt tähän yhteen reikään ja paikataan se kunnolla. No niin, katsotaan. Tuossa on se reikä ja laitetaan siihen sitten liimaa. Noin. Joo, se on ikävä se piikkisika-homma, että niillä on niinku todellisia laatuongelmia ollut, että ilmeisesti tuurilla on mahdollisuutta saada niinku hyviäkin yksilöitä. Et jotkut on ajanut useammankin kauden niillä, mutta itsellä oli kyllä huonoa tuuria. Mutta toivotaan, että seuraavat yksilöt olisi paremmat. Ja toivotaan, että laatuongelmat
saadaan jossain vaiheessa kuriin, ellei niitä ole jo saatu. Kyseessä on kumminkin niin kuin pito-ominaisuuksiltaan ihan ylivertainen rengas. Ja totta kai vielä kun suomalaista laatua on, niin toivoisin, että ne menestys. Mutta antaas ton limman nyt vaikuttaa tuossa hetken aikaa, 5 minuuttia sen pitää siinä olla, niin laitetaan sitten paikka tuohon. Palataan hetken päästä jälleen asiaan. No niin, siinä olisi varmaan 5 minuuttia nyt mennyt. Laitetaan sitten tämä paikka tänne paikoille. Joo, ja sitten muistuttelisin sitä arvonnasta, joka oli tuossa joku, olisiko 1,5 kuukautta sitten, julkaisin sen Phoenixin Super Raptor unboxausvideo, jossa oli, että kun liityt kanavan seuraajaksi ja kommentoit sitä videoa, niin sitten jos vuodenvaihteeseen mennessä on 500 tilaajaa kanavalla, niin arvotaan se Phoenixin Super Raptor valaisin. No nyt näyttää siltä, että vuoden loppuun mennessä ei 500 tilaajaa saada millään kasaan, mutta käy silti tykkäämässä kanavaa, että tarkoitus on sitten jossain vaiheessa julkaista uusi arvonta, jossa arvotaan kyseinen valaisin. Mutta siitä sitten tuonempana. Mutta kun tykkäät kanavaa, niin pysyt bändillä siitä, että milloinka tuo arvonta sitten on jälleen ajankohtainen. Toki tämäkin arvonta on ajankohtainen, mikäli nyt kävisi semmoinen onnenkantamoinen, että tässä vajaassa kuukaudessa vielä niin melkein 300 tilaajaa tulisi kanavalle, mutta pidän sitä hyvin epätodennäköisenä. Mutta näin. Kauankohan tämän pitää tässä olla? Siitä on muuten hetki, kun on paikannut viimeksi sisuria. Joskus lapsuudessani varmaan. Ei ole tarvinnut tämän meikäläisen lyhykäisen nykyisen polkupyöräharrastuksen aikana vielä paikkailla kumeja kertaakaan. Joku varmaan huomaakin, että näyttää ihan amatöörihommilta. No, ei varmaan ainut asia, missä se huomaa meikäläisen pyöräilyhommissa, mutta eipä siinä. Tekemällä näitä asioita oppii. Laitetaan vielä tököttiä tuohon toiseen reikään. Ja annetaanpa senkin nyt sitten 5 minuuttia tekeytyä. Katsotaan sitten, miten tämä homma onnistuu. Toivottavasti onnistuu. Aina näistä tiedä. Jaas, jatketaan sitten. Saahan nähdä onnistuu. Tää nyt mitään rakettitiedettä pitäisi olla, mutta joo, on kyllä aika ankarat ajat talvirenkailla ajella tuolla maastossa tällä hetkellä, että kaikki kivet ja kaikki on niin pinnassa ja näkyvissä, että lumi ei kyllä suojaa yhtään. Että vähän enemmän kuin olisi lunta, niin pystyisi varmaan ihan hyvin näillä sisuskumi-yrityksilläkin ajelemaan, mutta tällä hetkellä niin kyllä melkein tuo insertti täytyy olla tuolla renkaan sisällä, jos meinaa yhtään
kovemmin ajella tuolla kivikossa ynnä muuta. Että eiköhän tää nyt oikein. Näyttää, että ei tuo pysyisi, mutta kauankohan tämän pitää olla. Mutta ei siinä. Minä jään odottelemaan tätä ja huomenna pitäisi päästä ajamaan. Saa nähdä, onnistuuko tämä, mutta katsotaan. Ehkä se onnistuu. Toivotaan ainakin. Tuossa vähän jorinoita noista talvirenkaista omista kokemuksista tosissaan piikkisijasta ja Black Ice 400. Täytyy laittaa ne piikkisijat kyllä tilaukseen. Jos pitoa arvostaa, niin ne on kyllä niin kuin parhaat ehdottomasti. Mutta eipä siinä. Minä jatkan näiden kanssa väkertelyä. Niin kiitos kun katsoit videon, niin palataan jälleen asiaan.